Me eletään 10 kalorilla vs 10 000 kalorilla. Aamupalan aikaa. 4 juustoa päällä, 4 juustoa alla. Mikä itsin aamupalana on? Large Diet Coke. Kohta mennään ihan helkuttelemaan. Joo. Joo. Onks nälkä? Joo. Näin unta ruoasta. Lounas aikaa. Tässä on 1000 kaloria. Niin. Niissä donitseissa oli 1000 kaloria. Ei pysty liian havokasta.